yhdeksässä. Virpi Horttanan riemu purkautuu sitten 4 minuutin suorituksen jälkeen. Hän tarvitsee sellaiset 110 pinnaa tästä ja ne tulevat, mutta ne eivät aivan. Katsotaanpa nyt. Tuo kyllä, hän menee kärkeen. Hän menee sittenkin kärkeen. Hän ohittaa Karoliina Kosterin. Hetken jo näytti siltä, että ei riitä, mutta riittää. Riittää 110 pinnaa vapaa-ohjelmasta riittää. Ja Lepistö menee 2 pisteellä ohi Karoliina Kosterin huolimatta tuosta Lutsin uupumisesta. Olipa huikeat pisteet. Hetken tulosmonitori kertoi tässä jotakin ihan muuta silmien edessä. Ja siinä se on keskimmäisenä kultainen arvokisamitali, kaikkien urheilijoiden toiveiden täyttymys totta kai. Suomi lähti näihin kisoihin, kuten Laurakin totesi etukäteen kuulostain, aika hurjalla tavoitteella. Naisiin luotettiin ja kuten yleensä elämässä tuppaa käymään, niin he olivat luottamuksen arvoisia. Kaikki nämä pienet mitalikukkatytöt. Vuoden 2009 naisten Euroopan mestari Laura Lepistö, Suomi. Onnittelut Lauralle, onnittelut Virpi Horttanalle, onnittelut koko tiimille, taustaryhmälle ja tietysti suomalaiselle naistaitoluistelulle. Te olette sen ansainneet. Kiitoksia. Me olemme ansainneet kaikki yhdessä ja yksin. Ja Virpi Horttana on tehnyt pitkäjänteisen työn Lauran kanssa. Hän on jaksanut kaikkien karikkojen läpi ja he ovat yhdessä jaksaneet. Tuon mestaruuden arvoa tietysti nostaa se, että se voittaakseen piti lyödä monta kovaa urheilijaa, monta kovaa taitoluistelijaa. Ennen kaikkea 2 edellisten kisojen Euroopan mestarin, viime vuoden MM2, joka nyt nousee kakkospallille, eikä näytä lainkaan pettyneeltä. Hän on Italian Karoliina Kostner. Ja kyllä siihenkin pieni Suomi-lisä saadaan. Hän on nimittäin monena kesänä harjoitellut valmentajineen Suomessa. Ja siinä toinen suomalainen jääprinsessa, jos on Laura Lepistön Euroopan mestaruus historiallinen, niin yhtä paljon historiaa on siinä, että 2 suomalaisnaista nousee arvokisojen mitalikorokkeelle taitoluistelussa yhtä aikaa. Ja Susanna on myös ensimmäinen suomalainen naisluistelija, jolle mitali on aikuisten arvokisoissa jo 2. Edellinen vuoden 2005 Euroopan mestaruuskisoissa. Silloin se oli hopeinen. Nyt täällä kotikisoissa Helsingissä pronssia. Ja vielä samaan hengenvetoon, kun miettii suomalaisten kokonaispanosta. Kiira Korpi tänään kilpailu 5. Kaikki 3 suomalaisnaista 5 parhaan joukossa. Tiedän, että toistan itseäni, mutta Suomi on Euroopan tasolla tällä hetkellä aivan ylivoimainen ja se pystyy jopa haastamaan vahvat aasialaiset, vahvat pohjois-amerikkalaiset, kun kokonaispanosta ajatellaan. Kansainvälisen luisteluliiton edustaja saa kunnian pujottaa mitalituistelijoiden kaulaan ja sitten Suomen taitoluisteluliiton puheenjohtaja Susanna Rahtamo-Kokko puolestaan varmasti mieluisassa tehtävässä ojentamassa kukat luistelijoille. Susannahan itse yhdessä puolisonsa Petrin kanssa jäätanssin Euroopan mestareita vuonna 1995.
jos se oikealla sisannalla pöykiöllä oli pieni harmitus siitä, että osa elementeistä helpottui, niin kyllä tuolla palkintopallilla hymy on sitten jo niin iloinen, että veikkaanpa, että tällä hetkellä mieli on iloinen ja tyytyväinen. Mitali on kaulassa. Luistelijoiden urakka näissä kisoissa ei siis pääty vielä tänään. Huomenna on edessä loppunäytös, jonka me tietysti näytämme teille huomenna iltapäivällä tällä kanavalla. Mutta ennen sitä nautiskellaan näistä historiallisista hetkistä, nimittäin näiden kisojen urheilullinen osuus aivan hetken kuluttua päättyy maamme lauluun. Laura Lepistö, Euroopan mestari, Karolina Kostner, EM-hopea, Susanna Pöykiö, EM-pronssia ja suomalaisittain upean kokonaispanoksen täydentää Kiira Korpi viidennellä sijalla. Eipä upeampaa tapaa voi olla kyllä kisat päättää kuin maamme lauluun. Ja yleisö, joka on tänne tullut tänään paikan päälle hallin täydeltä, saa kyllä viettää ja on viettänyt historiallisia hienoja hetkiä. Kiitos upeiden suomalaisten naisluistelijoiden. Tuota listaa ulos planssia kelpaa kyllä ihailla. Ehkä pieni pohdinta, Anu-Liisa, vielä siitä. Itse olet ollut tekemässä tuota suomalaista taitoluistelua ja valmennustyötä menestyksellä. Mikä se salaisuus oikein on? Mistä ihmeestä meille tällaisia luistelijoita löytyy? Ja heitä osataan Euroopan ja maailman huipulle viedä. Se on sitkeä seuratyö. Se on sitä, että valmentaja jaksaa palella halleissa päivät pääksytysten ja jaksaa opastaa perusasioita nuorille innokkaille aloittelijoille ja sitten yhä edistyneemmille ja niin edelleen. Se on vain ja ainoastaan työn tekeminen. Tiedän, että suomalaiset taitoluisteluvalmentajat tekevät kaikkialla eri seuroissa tuota perustyötä ja sitten jonkun osalle ilmestyy se huippulahjakkuus. Laura Lepistö, Susanna Pöykiö ovat näitä huippulahjakkaita. He ovat onni valmentajalle tietenkin, mutta se ei riitä. Sen lisäksi täytyy osata tuo arki, eli tehdä työtä, olla nöyrä. Sitä nämä meidän huippuluistelijamme edustavat, tuota nöyrää työn tekemistä ja pitkää karikkoista tietä täytyy jaksaa kulkea. Osalle on varmasti ehkä yllätys se, että Suomessa on varsin laaja taitoluisteluvalmentajien ammattikunta, päätoimisia taitoluisteluvalmentajia ympäri Suomen seuroissa. Kuinka paljon suurin piirtein, missä luvuissa liikutaan? Meillä omassa lajiyhdistyksessämme on noin 100 jäsentä ja heistä päätoimista työtä tekee noin 80 taitoluisteluvalmentajaa. Se osaltaan selittää sen, että huippuja, kun heitä löytyy niitä timantteja, niin sitten se hiontatyö osataan myös tehdä.
Ja se puolestaan tarjoaa meille kaikille sitten juuri näitä hetkiä. Saadaan nauttia tuon työn tuloksista ja voi vain kuvitella niitä pieniä taitoluistelijan alkuja, jotka saivat olla täällä areenassa paikan päällä tai seurata kisoja vastaanottimien ääressä, minkälaisen kipinän se sitten jättää. Tämä hetki, veikkaan, että se poikii seuraavan 10 vuoden aikana lisää menestystä.